No niin, hyvää päivää mun kuulijat. Mun on ihan pakko kertoa nyt Saanatanista tarinaa, kun mä en ole puhunut pitkään aikaa Saanatanista, ja aina kun mä puhun Saanatanista, niin mulla tulee paljon parempi olo, kun mä haluan selittää Saanatanista vähän tämmöisiä tosiasioita siitä, että miksi mä oon ylipäätänsä keksinyt Saanatanin. Mä oon keksinyt Saanatanin sen takia, koska mulla on tietynlaisia ongelmia mun niin kuin mielenterveyden kanssa aina välillä, tai aika useinkin. Ja mä en ole oikein pystynyt ilmaisemaan näitä ongelmia, joten mä keksin Saanatanin. Ja Saanatan on semmoinen yhdistelmä niinku, semmoisia ihmistavallaan treittejä, joita mä oon nähnyt joissakin ihmisissä. Ja sit mä oon ajatellut, että okei, jos mä otan näistä kaikista vähän jotain ja sit mä yhdistän ne tälleen, niin sit siitä tulee Saanatan. Ja Saanatan on tosiaan niin siis ihmisenä siis aika mielenvikainen ja silleen, mutta sitten toisaalta Saanatan, tai niin kuin mä oon yrittänyt tehdä Saanatanista semmoisen hahmon, joka on niin kuin helposti tykättävissä, koska se on niin kuin, toisaalta se on vähän silleen niin kuin reppana, mutta sitten toisaalta se on ihan vitun äkäne. Ja se on se just se ominaisuus Saanatanissa, joka on mun mielestä niin kuin se paras juttu Saanatanissa. Ja mun mielestä se on tosi siistiä. Mutta joo, tässä tarinassa niin Saanatan menee semmoiseen persoonallisuustestiin. Kun mielenterveystoimistosta oli sanottu Saanatanille, että hei Saanatan, että meillä olisi tämmöinen persoonallisuustesti ja me voidaan määritellä, että minkälainen persoonallisuus sä oot. Ja tää auttaa sua saleen sun elämässä ihan vitusti. Ja Saanatan oli silleen, että no kai mä sit voisin mennä tämmöiseen persoonallisuustestiin ja sit niinku määritellä, että ja auttaa teet määrittelee, että minkälainen persoonallisuus mä oon. Ja sit Saanatan meni. Se persoonallisuustesti oli sit semmonen, että Saanatanin persoonallisuuteen kiinnitettiin sit semmoset anturit siinä persoonallisuustestissä. Ja sitten Saanatanin persoonallisuuden näitä ominaisuuksia sitten mitattiin. Ja sitten todettiin, että Saanatanin persoonallisuus niin oli tämmönen ihan vitun sisäänpäin kääntynyt persoonallisuus Saanatanilla. Ja sitten todettiin, että Saanatan, tai kun sieltä tuli sitten semmoinen joku henkilö, joka oli sitten avustamassa siinä persoonallisuusmittauksessa, niin tuli sieltä sitten, ja sitten selitti Saanatanille sitä, että hei Saanatan, että me ei olla ikinä nähty näin autistista ihmistä. Tai siis siinä mielessä, että sä et vaikuta ulkopuolisen silmin kovinkaan autistiselta, mutta miten vitussa sä oot selvinnyt edes hengissä tähän niin kuin mennessä? Ja sitten Saanatan vaan sanoi silleen, että no, mulla on tukijoukkoja. Siis me ei olla ikinä nähty niin kuin näin vaikeita tapausta. Sä oot ihan vittu vaikea tapaus. Tuntuu, että... Ja sitten ne katsoo vaan Saanatanin persoonallisuutta ja on silleen, tuntuu, että sun persoonallisuus on niin, kuin, se on niin vinksahtanut, että miten se on oikein rakentunut tälleen. Ja sitten Saanatan silleen, en mä tiedä. Että laittakaa mut psykoanalyysiin. Ja sitten ne laittu. Ja sitten Saanatan meni psykoanalyysiin. Ja sitten ne kertoi Saanatanin persoonasta sitten sille psykoanalyytikolle. Ja sitten psykoanalyytikko totesi sitten jo aika alkuvaiheessa, että Saanatanin persoonallisuus oli rakennettu aika... Tai siis Saanatanin ylipäätänsä psyyke niin oli rakentunut aika alkuvaiheesta jo ihan päin vittua. Ihan vinoa. Ja sitten niinku silleen, että se oli vähän niinku talo, joka olisi niinku kyhätty silleen niinku ihan vitun niinku huonolle perustalle. Ja sitten ne siinä psykoanalyytikon kanssa sitten mietti sitä, että miksi Saanatan nyt oli niin sellainen niinku vinoutunut. Ja sitten kävi ilmi se, että kun Saanatan oli ollut pieni, niin Saanatanin persoonallisuudelle oli käynyt sellainen juttu, että se toinen puoli se Saanatanin persoonasta niin oli ollut sellainen jolle oli aina sanottu, että mene nyt pois, että mene nyt vaan pois, että älä häiritse meitä täällä ja sitten niin kuin, että mene vaan pois ja että sä oot vaan tiellä. Ja sitten sitä toista puolta oli sit ylistetty ja sitten Saanatanille oli aina sanottu, että
että Saanatan on niin kuin täydellinen ja vitun, ja siitä tulee vitun menestynyt. Ja niinhän siitä tulikin sitten. Mutta tosiaan niin se ongelma just Saanatanin persoonallisuudessa oli sitten toi, että se oli toisaalta vitun vinoutunut, ja sitten se oli toisaalta ihan vitun haljennut. Ja sitten toinen puoli oli silleen, että sillä oli sanottu, että mene nyt vittu pois, ja sitten toiselle oli sanottu, että se on ihan vitun täydellinen. Ja sitten Saanatanille oli tullut tämmöinen, niin kuin, no, perus massamurha ja sitten tämmöinen persoonallisuus, eli se, että tämä on mun mielestä massamurha ja persoonallisuus, että ihminen ajattelee, että sen pitää mennä vaan pois ja että se on vaan tiellä ja kaikki muutkin on vaan tiellä, niin silleen, ja tämä tekee sen, että se ihminen rupeaa silleen niin kuin vihaan yhteiskuntaa, rakenteita, yhteiskuntaa, ihmisiä, ja silleen, ja se syrjäytyy, ja sit siihen kun lisätään vielä se, että Saanatan niin on kehuttu, ja se, että Saanatan on vittu täydellinen, niin sit se tekee sen, että Saanatanista tuli vielä vittu narsistinen, niin kuin toisaalta, niin Saanatan oli tämmönen hankala tapaus, joka niin kuin kelasi silleen, että se on ihan vittu täydellinen, ja sit samalla se kelasi, että sen pitää pysyä vaan erossa kaikesta. Ja tää on tosi hyvä niinku kombo sen takia, koska tämähän teki sen, että Saanatanille ei ollut yhtään kavereita, ja sitten se teki kans sen, että jos joku yritti lähestyä Saanataniin, niin se näki aina Saanatanista vaan yhden puolen sen persoonasta. Ja sitten yleensä se puoli, minkä Saanatan sitten näytti sen persoonasta, sitten kun se oli jonkun ihmisen kanssa tekemisissä, niin oli se, että se lähti vaan pakoon. Niin ei ne nähnyt Saanatanin persoonasta sitten ikinä mitään. Mutta se oli sitten sellainen, että se psykoanalyytikko-tyyppi sitten totesi, että nämä on molemmat defenssimekanismeja. Ja sitten se selitti Saanatanille defenssimekanismeista. Ja Saanatan oli vähän sille, en mä oikein tajuu. Tajuuks? En mä tajuu. Mut sit selitti uudestaan, ja sit Saanatan tajus. Saanatan oli aika nopea tajuu loppujen lopuksi. Saanatan ei ollut todellakaan mikään tyhmä tyyppi. Siis silleen, että jos mietitään Saanatanin älykkyyttä, niin Saanatanin älykkyysosamäärä on vähän vaikea määritellä sen takia, koska Saanatan oli niin vitun mustavalkoinen ajattelija, että se menestyi aina niissä älykkyysosamäärätesteissä niin hyvin, niin vitun hyvin, että se oli niinku ihan mensan jäsen periaatteessa, vaikka se ei ollut sinne ikinä hakeutunutkaan, kun se ajattelee, että ne olisi vähän liian alhaisia tyyppejä sille sen seuralle ja muuta. No ei Saanatan oikeasti ollut tommonen, mutta se oli vaan defenssimekanismi, jota Saanatan niinku veti. Eli koska Saanatan oli niinku sellainen vetäytyjä tyyppi ja silleen, ja sitten sitten oli todettu hänen persoonallisuustestissään kanssa se, että se oli kanssa narsistinen, niin tästä tekit sen, että se psykoanalyytikko sitten tajusi, että Saanatanin niin kuin narsistiset vitsit siitä sen omasta täydellisyydestä ja muusta, niin nämä on itse asiassa vaan sellaisia niin kuin mekanismeja, joilla Saanatan niin kuin vähän niin kuin pakenee tilanteesta, joista ei pääse pakoon niin helposti. Eli jos Saanatan voi lähteä pakoon, niin sitten se vaan lähtee. Mutta sitten jos se ei voi, niin sitten se rupeaa kehuu itseään niin paljon, että sitten kaikki muut lähtee pois. Ei vittu. Se teki Saanatanista just niin kuin sen kaikkein mielenkiintoisin, tai se oli se Saanatanin mielenkiintoisin persona-ominaisuus psykoanalyytikon mielestä, että se ei ollut ikinä nähnyt sellaista. Se oli ajatellut aina, että ihmiset on narsisteja sen takia, että ihmiset tykkäis niistä. Mutta Saanatan esitti narsistia sen takia, että ihmiset ei tykkäis siitä. Se oli niinku ihan vitun täydellinen, se oli täydellinen niinku jymäytys Saanatanilta. Sitten Saanatan ja sitten psykoanalyytikko siitä niinku ymmärryksestä niin rupesi niinku kysymään Saanatanit semmoisia uusia kysymyksiä siitä, että onko se kokenut silleen, että tai kävi niinku ilmi sit siinä psykoanalyytikon kanssa sitten Saanatan, niin sit se, että kun Saanatan ei ollut oikein kokenut silleen, että se olisi niinku ollut niinku hyväksytty. Niin Saanatan meni ihan sekaisin siinä tilanteessa, jos joku niinku
yhtäkkiä olisikin tykännyt Saanatanista. Että ei Saanata voinut oikein suhtautua siihen niin kuin mitenkään. Jos joku sanoi Saanatanille, että se oli niin, tai silleen, että jos jossain tilanteessa kävi ilmi, että Saanatan olikin jotenkin ihan hyvä tyyppi, niin sitten Saanatanille meni ihan pasmat ihan sekaisin, kun se ei oikein täsmännyt sen niin kuin minäkuvan kanssa, joka oli se, että se ei ollut ihan hyvä tyyppi. Ja sitten se oli Saanatanin... Se oli Saanatanin minäkuvalle niin monimutkainen tilanne yleensä, että sitten siinä tilanteessa, jos joku rupesi pommittaa Saanatania niin kuin tämmöisillä vitun tykkäämisillä, niin siinä tilanteessa Saanatanista tuli niin vitun hankala tyyppi, siitä tuli niin vitun hankala tyyppi, että se vaan niin kuin karkotti kaikki sieltä maasta. Tämä oli semmoinen Saanatanin niin kuin defenssimekanismi. Ja silleen. Sitten psykoanalyytikko tajusi sen, että Saanatanilla oli joku niin kuin, tunne-elämäongelma, johon kaikki nämä defenssimekanismit oli rakentunut ympärille. Ja sitten psykoanalyytikko tajusi sen, että Saanataniin ei voi saada kontaktia näiden juttujen takia, koska Saanatan oli niin hankala vitun tapaus, että se oli niinku kehittänyt ihan vitun täydelliset defenssit joka tilanteeseen. Jos joku tykkäsi Saanatanista, niin siitä tuli ihan vitun narsistinen ja hankala tyyppi, se rupesi kehumaan itseä ja ei puhunut mistään musta kuin itsestään. Ja sitten taas jos tyypit ei tykännyt Saanatanista, niin siitä tuli ihan vitun väkivaltainen tai se lähti pois. Tai se rupesi huutaa. Että ne oli ne vaihtoehdot. Ja sitten kaikki muut lähti pois. Että Saanatanilla oli vähän semmoinen aura. Tämä oli tosi hankala tilanne. Ja Saanatan ei oikein saanut sitten psykoanalyytikko ei sitten pystynyt murtamaan Saanatania siinä tilanteessa. Se ei kuitenkaan haitannut, koska sitten jossain vaiheessa, kun Saanatan oli vitu epätoivinen elämänsä suhteen, niin Saanatan hakeutui totuusetsivä toimistoon hoitoon. No ei totuusetsivä toimisto ei hoida ihmisiä, totuusetsivä toimisto vaan kertoo vaan niille totuuden. Ja sit Saanatan, kun se tuli totuusetsivä toimistoa ensimmäistä kertaa, niin se totuusetsivä vaan sanoi silleen, että heti kun se tuli siitä sisään, niin totuusetsivä sanoi niin kuin heti, että sä suojelet jotain. Eka kerralla, kun totuusetsivä näki Saanatan, niin se tajus. Tuolla tyypillä on niin vitulliset defensit, että miksi se on edes täällä? Ja sit se kysyi Saanatan, että hei, että miksi sä oot täällä? Ja sit se Saanatan sanoi, että no, kuka ei voi auttaa mua? Ja sit totuusetsivä sanoi, että no, miksi sä vittu kuvittelet sit, että mä voisin auttaa sua, jos kukaan muukaan ei ole sua voinut auttaa? Ja sitten Saanatan siellä, no, lehdessä luki. Ja sit totuusetsivä silleen, no voi vittu saatana, mikä lammas. Ja sitten Saanatan silleen, no mä sanoin sen vaan sen takia, että ja sit totuusetsivä, no niin, mä tiesin jo. Mutta ensinnäkin Saanatan, me ei voida nyt oikeasti auttaa sua. Sä oot niin hankala tapaus. Että koska sä niin kun periaatteessa muutat itseäsi, siis just se, että sulla ei oikeasti ole mitään minä. Ja tää on tosi hankala juttu siinä mielessä, että koska sulla ei ole mitään minä, se perustuu se, että minkälainen sä oot, se perustuu täysin tilanteeseen. Joten jos joku sanoo sulle, että sä oot narsisti, niin se perustuu vaan siihen tilanteeseen. Se on just silleen, että sä oot narsisti siinä tilanteessa, kun ihmiset tykkää susta. Ja sit sä oot siinä tilanteessa väkivaltainen, kun ne ei tykkää susta, tai sä lähdet siinä tilanteessa pois, kun ne ei tykkää susta, ja silleen sä oot ihan vittu hankala tyyppi, niin sulla ei ole minä. Että ei kuka voi niinku määrit, ei kukaan ensinnäkään voi edes diagnosoida sua, koska niinku nämä kaikki jutut on vaan sellaisia käytöksiä, joita sä teet, ei näissä voi mitenkään vittu määritellä, että tää oot sinä, ja silleen, ja sit sanotaan silleen, no mut kun ne kyllä antoi mulle kaikenlaisia diagnooseja siellä, ja sit
totuus etsivä sille, no ne diagnoosit on ihan viitu paskaa, saatana. Ainoa ammatti, mitä mä sulle voi periaatteessa tai, niin kuin tässä vaiheessa niin kuin suositella, niin on joko näyttelijä, kirjailija, tai sitten ehkä taiteilija, tai sitten ehkä joku, no en mä tiedä, joku talibani ehkä. Sitten sanotaan se, talibani. No niin vittu talibani, mutta tää on ihan oikeesti saanut, lähdet mini täältä, niin sit saanut lähti. Elikkä, tää oli tarina siitä, että minkälainen oli saanatanin persoona ja mihin se periaatteessa perustui, mihin saanatanin käytös periaatteessa perustui. Tämmöset ihmiset on ylipäätänsä tosi hankalia, ja kun mä tiedän, että mä oon itekin tällainen, niin se tekee tästä kaikki vielä paljon mielenkiintoisemman. Niin nämä oli niitä juttuja, mitä mä oon periaatteessa saanatanin kautta sit niinku yrittänyt silleen ilmaista. Ja mä tykkään tästä hahmosta sen takia, koska tää on niin sellainen, että jos joku ihminen olisi niinku täysin se, mitä niinku psykoanalyysissä ihmisestä niinku paljastuu, niin se olisi saanatanin kaltainen. Ja toimitusjohtaja kans, niin sama juttu, ja sitten diktaattori myös. Ja ylipäätänsä kaikki, mitä totuus, että se vaan tehnyt, niin on just sellaisia, että mitä jos olisi yhteiskunta, jos ihmiset puhuisi totta, niin mitä tapahtuisi? Että mitä siellä, että se on vähän se, mitä mä haluan selittää näissä tavallaan totuus, että se videoissa ylipäätänsä. Että tää on niinku sellaista, että mä niinku selitän semmosia metakommunikaation periaatteessa totuuksia teille. niin, että te saatte, kehitä semmosia vittu karkeita karikatyyreitä, semmosia äärimmäisiä semmosia niinku just karikatyyrejä, joista te voitte niinku nähdä näitä niinku sit toisissa ihmisissä. Että tos menee saanata, ja tos menee toimitusjohtaja, ja tos menee diktaattori. Ja tos menee Ella. Niin tämmösiä tarinoita tällä kertaa saanatanin persoonallisuustesti. Että se on ylipäätänsä vittu hankala se persoonallisuustesti, kun ei siihen vittu persoonallisuuteen vittu saa kiinnitettyä niitä antureita mitenkään. Se on vittu hankalaa sit niinku selittää jollekin. Varsinkin tieteellisorientoituneet ihmiset on vittu hankalia, kun sä yrität selittää niille, että meillä on tämmönen persoonallisuustesti. Sä voisit oikeesti ymmärtää itseäsi paljon paremmin, jos sä tekisit tämän, mut sit ne on vaan silleen, että no kun ei semmoista persoonallisuutta ole olemassakaan, kun ei persoona ole olemassa sen takia, kun ei ole mitään, mihin voisi kiinnittää antureita ja mitata sähkökäyriä. Tai sit niin, tämän takia mä vihaan näitä vittu tiedeorientoituneita ihmisiä, ei saatana, mut joo, niin tällainen tarina. Kiitos, että kuuntelit.